'cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. No niin, lähdin vähän testailemaan meidän takamettää näitä GoProon asetuksia, kun on tuntunut vähän, että ne videot on sen näköisiä, kun niissä ei saa minkäännäköistä vauhdin tunnetta, niin kattonut vähän, opiskellut tuolta netin syvävereistä, että millä sais sellaista vauhin tunnetta näihin videoihin kuitenkaan muokkaamatta millään tavalla, niin toi shutter speed eli sulkimen nopeus vai mikä se on, niin se taisi tehdä nyt suurimman vaikutuksen minuun. Mulla oli aikaisemmin se aina automaatilla, niin sille ei saanut kyllä sellaista vauhin tunnetta näihin pätkiin, ei sit yhtään. Ja sama kuin sieltä kisoista Kokonniemestä viimeksi kuvattu pätkä, niin se näytti ihan oikeesti siltä, että myös painaa jarrupohjassa koko aika, niin oikein hävetti laittaa se sisään, mutta se oli kuvattu automaattisella tuolla sulkimen nopeudella, ja toinen juttu mikä siinä oli, niin se oli 60 fps. Niin nyt on testissä 30 fps 5.3K ja sulkimen nopeus on 1/120. 1/60, niin toisi ehkä vielä vähän enemmän sellaista, mutta en tiedä blurraako se liikaa noita reunoja sitten, jos niin päin sen kääntäisi. Mutta tää on nyt tää 1/120 testis ja katsotaan vähän miltä tää alkaa vaikuttaa. Ja tosiaan toinen muutos minkä tein, niin mulla on aikaisemmin ollut toi rinta chest mountti rinnaskamera ja nyt vaihoin sen tohon kypärän leukaan. Katsotaan. Itse ainakin alunperin eilen testien perusteella niin tykkäsin tästä leukakiinnityksestä enemmän. Se nimittäin kattoo sinne minne miekat on, niin pitäisi ainakin tulla suurin osa pätkistä aika hyvin nauhalle. Ja sitten mulla on noin ND-filterit tässä myös. Eilen testasin 8, tänään vähän aurinkoisempi päivä, niin laitoin ton ND16-filterin, eli käytännössä GoPron aurinkolasit. Et tullut pitkä aikaa ajettua näitä pätkiä. Tää on aika pirun kivaa pitkästä aikaa. Hop.
sairaan kivaa. Noin. Tullut nakutettua viime aikoin pelkästään tuolla luomulla. Hinkkiksellä ja bikeparkeissa. Tää sähkäri on jäänyt vähän vailla huomioon. Nyt sano, kivahan tää on näköjään tääkin. Vaikka nyt lähti vaan tällaista testiä tekee tällä kameran asetuksella. Täytyy testaa tosiaan kohta se ihan samat asetukset muuten, mutta se vaihtaa sen suljin nopeuden, niin laittaa sen niin 1/60. Niin noin. No niin, nyt tuli vaihto. Samat asetukset kuin äsken, mutta suljin nopeus puolet pienempi, eli 1/60. Myös kattoos miltä tää sit näyttäisi. Onks tästä? Tässähän tulee heti alamäki ja vauhti. Ei olisi enää pitkä pätkä, että päästäis tonne isosyötteen MTB-ralleihin. Lähetään, oiskohan se 11. päivä torstain, eli ensi viikon torstain. Lähetään paikan päälle. Perjantai ja lauantain siellä on se Gravity-kämppi. Elikkä paremmat kuskit opettaa meitä vähän ajamisen alkeisiin kautta neuvoja antaa meille. Ja ne on tosiaan perjantai lauantai. Sitten lauantaina on Crank Cup DH-kisa ja sunnuntaina Gravity Cupin toinen osakilpailu. Niin sit sunnuntain takaisin sieltä varmaan erittäin virkeän 3 kovan ajopäivän jälkeen pitäisi lähteä vielä ajaa fillarin kanssa sit sieltä kotia päin. Saapahan, ei fillarin kanssa, auton kanssa kotia päin. Saapahan nähdä, että minkälainen kotimatka tulla. Ollaan väsyneet poikki. Ajetaanpas toi pätkä tosta nyt vielä. Katsotaan miltä se näyttää kameraan. No. Tää mun highbike on ihan hyvä pyörä, mutta jotenkin kun tottunut ajaa nyt luomut torkuel, niin ei tähän kyllä luota enää silleen, kun tässä on joustomatkaa keulas. Ettei se on nyt 10 tai 12 senttiä, eli 100 milliä tai 120 milliä. Veikkaan, että se on lähempään itse asiassa se 100. Tässä ei ole mitään keulas esimerkiksi, niin säätövaroi. Niin toi on vähän sellainen kuin nyt sattuu olemaan toi keula. Niin vähän huopatossut jalasta täällä tulee ajettua. Mutta täytyy sanoa, että tällä lämpöisempi päivä niin kuin tänään, niin tää on ihan Samperin raffi tää full face täällä möttä. Otin ihan pelkästään siis sen takia, että saan kuvattua täällä uudella kuvakulmalla vähän matskuun.
Niin katsotaan, kun aletaan syöttää tätä polkua. Miltä tää sit näyttää tuolla näillä asetuksilla. Nice. Täällä joutuu taas ihan eri tavalla miettimään näitä polkimia, kun bikeparkeissa ei yleensä tällaisia kiviä on näin paljon joka saatanan kohas, niin ei tarvi miettiä, että kumpa polin siellä on ylhäällä ja kumpi alhaalla. Tänään tossa jo yhden polin osuman kiveen otin. Otetaan tästä vähän hoppea, hoppia. Kuuma saatana. Noin. Lihaskunnosta on hyvä pitää huolta. Mikäs näistä on? Toi. Tosta kiinni. Enempää ei jaksanut. Sitten kotiinpäin purkamaan nää kamat koneelle ja tekee analyysiä, että mikä näistä olisi sitten se kaikkein paras. Itse asiassa mie menen tosta. Hop. Eilen kokeilin 12 eri asetukset. Otin A4, katoin videon, laitoin kommentit siihen A4, että mikä oli hyvää, mikä huonoa. Sitten sieltä oli 2 selkeästi niinku omasta mielestä parasta. Sitten minä kävin moi. Sitten tein niitten asetusten perusteella uudet asetukset, kävin kokeilemaan vielä 12 mettäisiä. Sitten alkoikin löytyy nää, mitkä on tällä hetkellä. Niin itse tykkään kuvakulmasta ja sitten myös tosta, että toi tausta niin sanotusti blurrautuu tässä, kun ottaa vauhtiin. Niin saa sen tunteen, että täällä ei mennä ihan jarrut pohjassa. Laittakaa kommentteihin, ootteko tykännyt kattoo enemmän niitä aikaisempia, missä on siinä on 60 fps ja shutter speed on automaatilla, niin se on tosi tasasta kuvaa ja ehkä ihmissilmälle niin rauhallista kattoo, koska ei suuremmin tärrää eikä muuta. Se voi olla, että en nyt ole ihan varma, mutta tällaisen matskun kattominen vähän pidempään niin saattaa pistää silmät vähän väsyneeksi. Laitetaan tää nyt vielä tästä takapihan. Tästä on meille varmaan tollain 100 metriä matkaa tältä polulta.
Tää näillä asetuksilla katsotaan, miltä tää nyt koneella näyttää. Jopai. Noin. Nyt on ajettu se. Sitten tuolla on vielä toinen obstaakkeli. Minkä minä haluan ajaa tähän videolle, että miltä se sit näyttäisi. Täällä on mettäs muuten ihan hemmetin kuva. Taas vähän vauhtia. Sitten mennään tästä. Näin. No. Sitten haluan ajaa ton ihan saman alamäen. Haluan ajaa saman alamäen vielä toisen kerran ja säätää tän kamerakulman alaspäin, niin näkyisiköhän tässä sit jyrkkyyttä yhtään, kun GoPro-efekti on todellinen. Hävittää kaikki alamäet ja ylämäet. Säädetään tää nyt tässä kohtaa esim. Näin, niin katsotaan antaako tää meille yhtään perspektiiviä, että mistä me ajetaan. No. Noin. Nyt on ne ajettu ja ei muuta kuin puretaan koneelle ja katsotaan, että mistä tykkäsin ja mistä en tykännyt. Niin sit aletaan sen mukaan tekee videoita myös jatkossa. Nyt ollaankin jo kotona. Oh.